tavallinen ja tavallinen, mutta se on kuitenkin, se on hypnoosissa. Herra. Mä olen Hannu Jortikka. Sä olet Hannu Jortikka. Mä olen Hannu Jortikka. Kuka sinä olet? Hannu Jortikka. Sinä olet. Mitä tuli tehtyä? 22. maaliskuuta alkaen lauantaina 8. Nelosella. Ihan selkeä kampi. Katso Nelosen, Jimin ja Livin suosikkiohjelmia. Myös ruudussa.